No niin, nyt me ollaan täällä Markon kanssa Kuopion urheilukalastajien osastolla. Ja mitäs täällä muuten Markku tapahtuu? Joo, me ollaan pyydetty Savon erämessujen puolesta Kuopion perhokalastajilta nimikko perhot tuon vuoden eräkoirakilpailun palkinnoiksi ja oikein hienot perhot onkin tullut. Annetaan tekijälle puheenvuoroa kertoo näistä perhoista. Hyvältä näyttää, ehdottomasti. Joo, perhotilaus tuli ja minä sitten Matti Kimonen Kuopion urheilukalasti itse toimin puheenjohtajana aktiivisesti näitä perhoja sidon harrastuksena, niin toteutin sitten tämmöiset erätaikamessujen hengessä nämä perhot, että tähän on haettu tästä erätaikamessujen logosta väritykset, sieltä löytyy tätä sinistä ja vihreitä, mikä tässä taustalla on, ja sitten tuosta karhun värityksestä vähän tuommoista oranssin kuparin väritystä, ja sitten kun voittajat palkitaan kultaisiin sijoituksiin ja seuraavat hopealla ja pronssilla, niin näihin perhoihin on myöskin sitten haettu kultainen hopea ja pronssisempi väritys. Ja siinä on käytetty myöskin koirille hyvin mieluista peuran karvaa, näitä ei ehkä kuitenkaan niille voittajakoirille kannata antaa, koska koukut ovat terävät. Siellä on peuran karva toistaa nuo samat värit, mitä tuo runkokin tässä toistaa. Semmoisella teemalla nämä on rakennettu. Sitoja itse on ihan tyytyväinen lopputulokseen. Kysymys tähän, niin tärkein kysymys ehkä, että saako näillä kalaa vai onko kalastajasta kiinni? Kyllä näillä saa kalaa. Se on vaan kalastajasta kiinni. Kiitos. No niin, näihin kuvien tunnelmiin. Näin se vaan homma eteen.